oletteko miettinyt samalla, kun tuota, mä puhun tässä samalla, tuota, kun tiedätkö käynyt, oletteko miettinyt, että minkälaisia mielipiteitä ja tuota, kysymyksiä tai ajatelmia tai ajatuksia herättää, jos on joku vaikka kaupan tiskillä tai lähihoitaja tai sairaanhoitaja tai, tuota, tai kaupan myyjä tai ihan niin kuin asiakaspalvelija tai tämmöinen hoitohenkilökunta, niin herättääkö se teissä minkäänlaista ajatuksia tai mietteitä, että jos on paljon tatuointeja, tai jos on käsissä tai kaulassa tai rinnassa tai, tai selässä, tai jos sattuu näkemään tatuointia, pikkusen niin tatuointia, minkälaisia ajatuksia herättää? Että herättääkö se epäluotettavuutta vai herättääkö se mielenkiintoa vai minkälaisia ajatuksia se herättää teissä hyvät katsojat, seuraajat? Mutta tuota, tosiaankin tuota, mä voin paljastaa tässä sen verran, että mulla on torstaina tuota, tämän viikon torstaina kello 10 tatuointiaika. Ja se on Kokkolassa ja semmonen tuota, mikä se on se studion nimi, mä en tuota nyt muista, mutta tuota, se on Kokkolassa ja oliko Isosillan kadulla, mutta tuota, semmonen Kokkolassa toimiva ja tekevä artisti kuin Joonas Nikkinen. On, voin sanoa, että on muuten äärettömän hyvä ja ammattilainen niin kuin tekemään. Että ihan, siis sen jälki on aivan sairaan mielettömän hyvää ja tosi tarkka ja aivan täydellinen. Ja siksi, että miksi mä valitsin Joonaksen, on se, että hän on tehnyt mulle kaikki entisikin tatuunit tuon, missä tuossa tässä näin lukee tuo Pura Sangre Colombiana, eli täysvenen Colombian espanjaksi, sitten on tuo miekka ja kärmö tällä vasemmassa kädessä, sitten tuo pääkallo, missä on ADHD, ja sitten tämä seuraa, mikä tulee, mutta sitä mä en paljasta, minkälainen kuva tai minkälainen, mihin se liittyy, mutta saatte nähdä sitten. Torstaina tulee videota siitä, ja tuota, kestäpä muuten valmistelu tietämättä kauan, mutta tuota, tosiaankin tuota, semmoinen tuota, vähän ajatuksena ja tulee. Ja, että mua ei vähän jännittää pitkästä aikaa mennä sinne ja siis tosi hyvällä tavalla jännittää, mä sitä sanon. Mutta halusin vain kuulla, että minkälaisia, minkälaisia ajatuksia ja kysymyksiä, jos herää kysymyksiä. Että jos herää kysymyksiä, niin minkälaisia, jos vaikka niin sanoo henkilökunnalla tai jollakin mulla, kuka niin sua palvelee tai auttaa tai jotain, että on tatuointeja paljon, että esimerkiksi jos on vaikka rinnassa tai jossain, tai kasvoissa tai kaulassa, niin minkälaisen ajatuksen se herättää? Onko siihen kiva tietää? Kun ennen vanhaan se oli se vanha uskomus, että tatuointeja on vain merimiehellä ja vankikarkureilla tai vangeilla. Mutta nyt nykyään se tatuointi on niin kuin nykyyhteiskunnassa hyvin lähes niin kuin jokapäiväinen näkymä ihmisillä. Ja joillakin on tosi paljon on niin sanottua hihatatuointia, on käsitatuointia, on rintatatuointia, on kehotatuointia, on kasvotatuointia, on päätatuointia. Kaikki niin kuin ihan laidasta laitaa. Mutta minkälaisia ajatuksia se herättää sinussa, hyvä katsoja, jos on paljon tatuointia? Tosiaan kiva tietää. Saa tuohon kommenttikenttään kertoa. Sitten toinen on kysymys, että äsken puhuttiin tatuoinnista, niin miten lävistykset, jos on vaikka huulessa, nenässä, korvissa, niin kuin naamassa, kasvoissa yleensäkin paljon siis lävityksiä, vaikka korvat täynnä ja tuommoinen, minkälaisia ajatuksia se herättää, että herättääkö se semmoista yökötystä vai semmoista mielenkiintoa vai tykkäämisen mieltymyksiä vai minkälaisia ajatuksia herättää, että totta kai mä ymmärrän, että tässä asiassa niin hoitohenkilökunnalla ei saa olla lävistyksiä eikä mitään muutakaan, mutta olisi vaan kiva tietää teidän niin katsojien ja seuraajien mielipiteitä tämmöisestä asiasta. Kun mulla on ennen ollut, kummassakin kulmassa huulessa, ja siksi mulla alarivi hammas aivan kauhea,
ja tuota, huulessa ollut tuossa ja sitten tuolla kulmissa ja sitten täällä korvassa ollut ja siksi mulla on melkein, niin kuin, rupaa, melkein revennytkin tuo korva ja se on hyvin epämustunut, mutta tuota, kuitenkin, niin, mutta tuota, voisi sanoa näin, että mä oon aina pitänyt tatuointeja enemmän mun juttuna kuin lävistyksiä. Tatuonithan ei ole eisä missään ja eikä tartu mihinkään. Mutta tuota, lävistykset on taas semmoisia, että ainakin itsellä, kun itse on tuonne rymyjä ja tällainen näin, että, tuota, että mä avaan samalla nuo ohjelmia tuossa, mutta kuitenkin, että oli kulmissa piikit ja, tai semmoiset nastat, mikä se on se tapit, niin no nehän oli vaikka missä tyynylinsa, vaikka missä kiinni ja voi vitsi. Tuota, oli aina jossain kiinni, mutta tuota, olisi kiva yksi tietää, tuota, että minkälaisia ajatuksia se herättää teissä seuraajissa. Mä laitan tuota samaa tuota, IPL lähettimiä tuohon kiinni. Ja laitan tuo. Joo, on taas kiinni jossain paikassa. Hyvin ärsyttävä, jos sen sanoisin. Noin. Varmistaa, että laitteessa liitetty. Joo, no ei se mitään. Laista paska. Mutta tuota, tosiaankin lävistykset, onko lävistys enemmän sun juttu, vai onko tatuunit sun juttu, vai onko jopa molemmat ei sun juttu? Haluaisin kyllä oikeasti kuulla, että ihan kertoa saa ja mielellään kuuntelen teidän tuota jokaista mielipidettä. Että ihan olisi kiva kuulla. Sitten yksi kysymys, mitä mulle heräsi, että mikä on kuinka nuorena sä otit ensimmäisen tatuointeja, jos teillä on tatuointeja? Mä uskon, että sain mun seurassa ainakin tatuointeja. Minkä ikäisenä otitte ensimmäisen tatuoinnin? Tai ensimmäisen lävistyksen, mikä nyt ensimmäinen onkaan, mutta mikä on ensimmäinen ollut. Kiva tietää. Tosi kiva tietää.